Mikä yö on ollut. Siis pakko kertoa rehellisesti. Nyt sataa vettä. Ei ole satanut 4,5 kuukauteen vettä mun aikana. Taivas reagoi niin kuin ihan oikeasti fyysisesti. Mä tulin tänne majoituspaikkaan, missä mä nyt oon, kutitti taas niin pirusti. Sitten mä olin vaan, että ei hitto, mun on pakko lähteä täältä. Että niin, siis mun keho ei kestä ja mun mieli on tosi kovilla täällä. Vaikka mä oon siis saanut aivan hulluna, siis tää on täysin tarpeellinen. Ei kukaan pysty ymmärtämään sitä, mitä mä koen täällä tai mun kehossa. Mun housuissa on täysin selkeä taikasienen kuva. Siis niin kuin en tiedä mistä tää on tullut. Tää on siis joku likatahra tai sit en mä tiedä. Sitten mä olin, että ei hitto, en mä nyt rupea sieniä ottaa. Nyt mun keho on huonossa kunnossa ja niin kuin yö on kello 12 yöllä ja mä oon menossa nukkumaan. Ja mulla on historian eka Kik live-lähetys. Sitten mä oon, että hei mä luotan sieniin. Sienet on niin kuin isoimpia opettajia tässä maailmassa. Ne avaa niin paljon portteja ja kanavia ja blokkaa kaiken muun. Nyt se sade loppu. Aivan käsittämätöntä. Siis ihan käsittämätöntä. Puoli minuuttia tai minuutin sato vettä. Mikä on aivan sairaan kova juttu tänne kasveille. No mä otin sit sientä. Ehkä 0,5 grammaa, eli yli mikrodosen. En mä tiedä paljon, mä otin 0,4, 0,8. Ja mä oon siis myymässä tämän mun kameran. Mun on pakko myydä nyt mun kamera. Mutta mä en myy tätä, vaan mä tekee vaihtokaupan. Eli mä vaihdan tämän moottoripyörään. Tosi selkeä ohjaus. Ja on vaikea luopua. Mullahan on siis liikaa tavaraa muutenkin Tsipolitessa kaverin luona. Mikä mun pointti oli? Niin, mulla on 2 muistikorttia täynnä itse asiassa. Nyt mun pitää vähän poistella materiaalia. Niin mulla oli 3 tunnin sessio, itse asiassa 4 tunnin sessio. Mä oon kirjoittanut juttuja ylös. Nää ei oo mitään vaan ideoita, nää on siis aivan tää koko mun matka täällä Meksikossa. Mä sanoin tossa just kameralle, että 99% ihmisistä, mennään karkeasti tämmöisellä niin kuin vai 90%, sillä nyt ei ole väliä. Mä käytän lukua 99%, ois lähtenyt kotiin viikon matkan jälkeen, mitä mulle tapahtui Cancunissa. Seuraava 99% olisi tippunut ekan kuukauden jälkeen. Kaikki ne merileväjutut tai se vitsi sargasso tai mikä kutina sieltä tulikaan ja niin kuin rahat loppuja. Sanotaanko, että 4 kuukauden kohdalla olisi tippunut jo kolmas jengi 99% ja viimeisen tämän viikon aikana olisi tippunut se loppu 99%. Aina sinne jää se 1% tai nyt se tippuu aina pienempää osaa. Tämä plantta on ollut aivan mieletön mesta, siis niin kuin samalla lailla kuin San Jose ja moni muukin niin isoja opettajia. Vitsi on niin tää mun matka on, ei tää ole 1 000 000 euron arvoinen, tämän matkan hinta on, kun mä rupean pitämään näitä matkoja oikeesti, niin tämän hinta on 1 000 000. Sitten mä just tajusin, että tää on itse asiassa miljardin matka ja monta miljardia se on tai monta miljoonaa se on, niin se jää kysymysmerkiksi. Mutta on jotain niin käsittämätöntä, että ei tämmöistä on 99% ei todellakaan koskaan kokenut, sen mä tiedän. Jengi menee viikoksi 2 lomaileen tuttuun turvalliseen, se turvallisuus ja se, että sulla on joku mukana vielä, niin se on niin aivan eri, kun sä lähdet yksin ja sit kun sulla on paikkoja, missä ei todellakaan ole se mukavuus kunnossa ja sun kehoa ja mieltä koetellaan. Ja mehän kaikki käydään elämässämme niitä kohtia läpi, kun käydään matalalla ja korkealla. Mä oon tätä sanonut yleisesti ja mä oon myös itsellekin sanonut, että vaikka tää on ollut saakelin raskas reissu ja kyllä mua vituttaa se jengi, joka on siellä, että sä vaan piletät. No kun somestahan sä näet vaan sen, mitä sä julkaiset. Jos mä olisin kaiken tämän kuvannut, mitä täällä on tapahtunut, niin osan mielestä olisi ollut sillä, että jee, mä haluan lähteä sunkaan tonne, mutta mä haluan kokea vaan ne parhaat hetket. Mutta sit kun sun pitää kokea myöskin ne haastavat
Ja mä tiedän, jokainen käy elämässään erilaisia haasteita läpi. Mutta silti jos sulla on perusasiat kunnossa, mä tiedän, että se ei aina tunnu siltä, että sulla on se sänky ja katto ja ruoka ja kuitenkin sulla on jotain ihmisiä siinä lähellä. Niin on tää ollut kyllä semmonen 5 tähden next level matka. Ja niin kuin sanottu, mikä on tilanne sitten syyskuussa 2026, kun tulee vuosi täyteen ja sillä ei ole nyt mitään väliä, tapahtuuko vuodessa jotain merkittävää vai 2 kuukaudessa vai 2 vuodessa. Mutta anyway, meillä on aikamääreitä luotu elämässä. Niin kiva nähdä, että mikä on se lopputulos. Paljon on tilillä rahaa. Mitä kaikkea mä oon saanut aikaiseksi. Ketä mulla on ympärillä. Ja nämä konseptit, mitä mä oon tässä luonut, niin se perustuu itse asiassa myös pitkälti siihen, että niinku mulla on ympärillä kymmeniä ja satoja, itse asiassa jopa tuhansia ihmisiä eri rooleissa. On sit firmoisosakkaana, nimenomaan firmoissa monikossa, tai vapaaehtoisena, tai ihan vaan auttamassa. Ja se, että ihmiset auttaa sydämestään ilman, että ne odottaa vastapalvelusta, se on jotain, mikä on esimerkiksi täällä nyt oppinut tämän viimeisen 4 päivän, 5 päivän aikana. Täällä on Parkinsonin tautia sairastava vanhempi herrasmies. Ei se tarkoita, että sä oot koko ajan yhdessä ja teet juttuja, mutta mä oon saanut antaa hänelle yksinkertaisia juttuja, mitä hän ei ole elämässään päässyt kokemaan ennen. Ja mä oon saanut häneltä vastineeksi, niin kuin, esimerkiksi hän on tarjonnut illallisia ja perspektiiviä elämään, mitä se on elämä vaikka sairaana. Ja siksi meidän että meillä on fyysinen ja henkinen hyvinvointi, niin se on kyllä kaikkein tärkein. Ja siksi miksi mä oon alkanut puhua nyt näistä kielletyistä aineista. Ja miksi ne on kiellettyjä? No ne on sen takia kiellettyjä, että ne vapauttaa ihmisen kahleista, että myöskin uskomuksista ja rajoitteista. Ja ihminen alkaa itse ajattelemaan omilla aivoilla. Niin kuin meidän kaikkien sisällä on niin paljon voimaa, viisautta ja rakkautta niin kuin aivan käsittämättömästi. Mutta suurin osa ei pääse koskaan sitä potentiaalia avaamaan, koska meillä on niin paljon häiriötekijöitä ympärillä. Meillä on se oma ympäristö ja kulttuuri ja läheiset ihmiset ja media ja kaikki tämmöinen. Oli tää sitten peli tai leikki tai sirkus tai teatteri, tää maapallo ja ihmisyys. Sillä ei ole loppujen lopuksi tässä kohtaa nyt merkitystä, mitä tää on. Mutta meidän pitää ensin löytää itsemme. Ja sitten me voidaan löytää se toinen ihminen. Sitten me voidaan löytää se pienempi ryhmä. Ja sitten me voidaan löytää se yhteisö, millä me muutetaan maailmaa. Pitää muistaa, että maailman maista, mulla on ollut aina visiona, tai ei aina siis, mutta on ollut jonkun aikaa visiona se, että mä haluan perustaa oman valtion. Ja mä oon nähnyt myös itteni kuninkaana. Se ei ole mikään läppä. Se ei ole mikään diktaattori, joka hallitsee ja hajottaa, vaan se nostaa ihmisiä ja yksilöitä. Ja tää ei ole nyt ekopuhetta. Ekoa pitää olla myöskin. Ja vahvat johtajat maailmassa, niin siellä pitää olla sitä niin kuin selkärankaa myöskin. Tuli musta sit koskaan maan presidenttiä tai kuningasta tai miljardiyhtiön perustajaa. Millään niillä ei ole itse asiassa loppujen lopuksi myöskään merkitystä, toteutuuko se vai ei. Mutta ne nyt on vaan mulle luotuja elämän tehtäviä ja tavoitteita, mitä kohden mennään. Ja kuulemma, ainakin mitä nää niin kun, no mä puhun siitä, mähän on siis kristitty itse, mutta silti mussa on osa New Agea, Hindua, Buddhaa, Islamia, koska being spiritual ei ole uskonto. Se on tärkeää ymmärtää. Ja uskonnotkin on pitkälti luotu niin kuin sotimaan toisiamme vastaan. Tai itse asiassa en mä tiedä, onko niitä luotu sotimaan toisiaan vastaan, mutta nehän niin kuin jakaa ihmisiä eri leireihin. Pitäisi nukkuukin. Mä kyllä nukuin ehkä tunnin 2. Mutta joskus unet jää pois. Mä voin nukkua päivällä.
no tää video on pakko julkaista, koska tää tulee sydämestä nämä kaikki jutut. Ai vitsi. Tää on mun oma tekemä paita, minkä mä oon ite piirtänyt. Mä ostin tän paidan 3 eurolla. Tässä oli alkuperäisesti vaan tää hevonen. Ja sit mä piirsin sille yksisarvisen ja sydämen ja näitä mun jotain brändejä. Shaman Santta taitaa olla tossa ja Pata S ja Hertta S ja Alienia ja Kuningas Herttaa ja Pata S uudelleen. Ja mun puhelinnumero taitaa olla tuolla, mutta se ei nyt tällä hetkellä toimi, kun mun puhelin ei lataa. Joo. No mutta. Ehkä on aika sanoa. Vedin muuten tupakin. Siis nämä on näitä ihan 100% tupakkeja. Siinä taisi olla jotain muitakin rohtoja, yrttejä, lääkkeitä. Mutta kun en mä osaa edelleenkään siis. Mä en osaa vetää henkeä. Niin en mä tiedä oliko siitä mitään hyötyä loppujen lopuksi täällä. Se on mun kynttilässä. Sitten mä oon kantanut mukana tavaraa. Siis aivan järkyttävän määrän roinaa ja tavaraa. No niin, nyt tää muuten muuttui tää väri tässä, koska tää on nyt niin täynnä nestettä. Eli ilmeisesti alkaa kynttilä sammumaan ja lähetys sammumaan. Mutta se mitä mä haluan sanoa vielä kaikille lopuksi, niin me ollaan kaikki kuitenkin ihmisiä. Vaikka mä olisin alun perin jostain muulta planeetalta, vaikka Starseed, sanotaanko näin, niin mä oon silti nyt ihminen ihmiskehossa ja ihmismielessä. Ja vaikka mulle on suotu se onni avata mun tietoisuutta ja porttia muualle ja saada sitten viisautta ja älykkyyttä ja myös ehkä tyhmyyttä joidenkin mielestä, niin joo, en tiedä. Saa jakaa, saa kommentoida, saa tykätä ja saa sanoa vastaan. Mun on edelleen vaikea ottaa vastaan negatiivista palautetta, varsinkin jos mä huomaan, että se tulee semmosesta niinku väärästä. Mä ymmärrän, että niinku sekin vahvistaa, sehän luo sulle sitä vahvuutta omalla tavallaan niinku taistella. Että sekin on itse asiassa hyöty. Ja me tarvitaan niitä vastavoimia. Onpas pitkä video taas. Ehkä mä laitan tähän loppuun vielä mun Peyote-peuran lippiksen. Harva tietää tätä tarinaa. Mutta Peyote on siis alkuperäiskansan kaktuskasvi, psykedeeliluokassa myöskin. Ja siellä on tämmönen hahmo kuin Blue Deer, kaijumari. Sitten sillä on espanjankielisiä nimiä myöskin. Ja no, mä oon Peuravirta, Deer Flow Suomesta, sininen. Mä oon Blue Deer. Tänään viimeksi kun tultiin lava-autolla kaverin kanssa tuolta rannalta, niin kuski näki, tähän oli muuten ihan uskomaton matka, niin kuski näki tämän lippiksen ja se oli vaan näin. Eli kun ei ole yhteistä kieltä, mutta on symbolit, miksi mä oon rakentanut Lion Lingo ja miksi tulee nyt uusi peli ja uusi korttisarja myöskin, niin symbolit on se tapa myöskin viestiä. On ollut jo ihmiskunnassa pitkään, mutta niinku, se on yksi kielistä. Okei. En mä tiedä tuleeko näin pitkä video edes läpi, mutta tällä mennään. Heippa hei. Pitääkö tähän sanoa nyt lopuksi, että pusuja ja haleja? Ehkä. Sanotaanko, että kaipaan pusuja, kaipaan haleja, kaipaan myöskin rakkautta, kaipaan myöskin läheisyyttä. Aina sitä välillä saa, mutta ei niin paljon kuin ehkä toivoisi, mutta ehkä se on nyt kasvattanut musta sellaisen, kuka mä oon. Ja mä toivon, että ne, ketkä mua myöskin vihaa, niin ehkä näkee musta ehkä sitä valoa ja hyvyyttä myöskin, vaikka en mä 100% sitä ole todellakaan. Kyllä mä osaan myöskin, niin kuin, on varmasti ollut joku, jos entisiä elämiä ihmiset uskoo, niin aivan varmasti on ollut joku hirmuhallitsija ja katkonut päitä. Kyllä mä sen myönnän. Ja pahoittelut siitä.